Joo, HV. Kuka sinä ikinä blokkaa? Kys mun puolesta oli Simo. Se oli Violetti. Kuka Violetti? Saatas. Poistetaan peli itsansa. 7 HP se kavi. Miljo. Mitä Ei, Saatas on nimotti. Vili maailman nopein flikki. Ihan jäätävä flikki, what the fuck. Яблоки на снегу. Tehnyt mukaan miten. Mä en tehnyt mitään mitään. Ei saa, miten sä olis kuvannut? No, joinaa muhun! Mä yritän joinata sun, mutta tää ei yks mitenkään pysty joinaamaan sun. Saa! Joinaa muhun. Vittu, joinaa muhun! Joinasin hukkaan, vaikka mä tein... Tää on vitu paskaa teidosasetuksille yhtäkkiä mä pystyn joinata hokkaan. Mites kun mä koetan joinata suhu? No pystyt. Joo. No vittu hokka joinat chantsa. Ai nytkö tää taas toimii? No koetan joinata muu. Mutta kun tää ei mun parte, niin se voi olla tota, että se ei toimi. Se voi olla vähän riipi. Mutta mä teen oman parten jälkeen, jos se toimi niin, niin sitten tehdään vaan niin, että hokkauttaa se IPv6 palomuuri pois päälle. Sillä tota. Vittu! Ei, oli paljon suola. Eikä pysty. No, ei toimi. No. Ei. Mä otan sen palo IPV. Ei nyt, koittakaa soinata muuhun. Nyt mulla on oma skuodi. No niin. Herra. Musta tuntuu, että se on hosti. Se on hosti tota, niinku kodissa. Niin. No mä pääsin siihen. Niin, Simo pääsi tänne. Hassu kodipeli. Mä tuskin pääsin. Pakko päästä. Yes! Mä pääsin. 2 tuntia myöhemmin. Yeah! Let's fucking go! Let's fucking go! Mitä? Nyt arvatkaa mitä peli. Mitä? No, mitä sä teet? Sille, että katsotaan toi käynnisti modemi uudestaan. Mutta tota, että... Mä syön ja katson Fanatic Envintäs loppuun ja käyn kaupassa, eli siinä menee 10 minuuttia. Käykö sille? Laskee vähän tää suolat. Яблоки на снегу.